Helvee. Onpa ton läskiä nyt täällä maistamassa tommonen joku Les Folies Romages. Tämä on lakritsilla maustettu kirsiskaan hilloke. Kuulostaa kyllä niin erikoiselta, että... Saa nähdä tuota... Tämän aukikin. Kylläpä se on muuten tiukassa. Noin, suhoitetaanpa sieltä alta. No ei ole kyllä kovin herkullinen tuoksu. Näyttää vähän tämmöiseltä sunnuntai-aamun pöntön tuotokselta, mutta niin tuota... No, maistetaan. Ei tämä kyllä herkullista ole. Minun luumumainen ja pahempi kuin luumu. Tälle ei voi antaa kuin 0.5/5. Ei ole minun juttu tuo. Mutta jotta ruokani olisi liian terveellistä ja saa maun pois suusta, niin otinhan pieni myymiin limonaatos. Olkaa immeisiksi. Se on moro.